Tervetuloa tänne Hyvä Katiska kesäkeittiön fileerauskouluun. Oppilaana toimin oikeastaan minä, koska en ole kyllä kovin hyvä fileeroimaan. Juha on vissiin pikkasen parempi. Mutta tässä meillä on kolme eri kokoista ahventa. Tämä pienin ahven, siitä Juha on tuolla valmiiksi jo tehnytkin. Tuo menee patakukkoon. Kyllä. Tämä iso menee suoraan savustuspönttöön. Tästähän ei tarvitse mitään muuta kuin ottaa sisälmykset pois ja pistää suolat ja systeemit sisälle. Ja tässä on tämä minun uhrini, eli tällainen hyvän kokoinen fileerausahven, jonka aion skalpeerata tässä ihan hetkisen kuluttua. Juha valmistaa nyt tässä ensimmäisenä patakukkoaineksia. Eli mitä tässä nyt tapahtuu? Kala suomustetaan ja tämmöinen ahven on hirmu nopea, ihan vaikka tämmöisellä timpurin puukolla, niin vetään ensin suomut pois, selkäevä pois, sitten täältä vino leikkaa tänne niskaan, tästä sitten maha auki, suolet pois, halutessa voidaan pyrstö katkaista ja sitten tänne, tämä on parasta mitä ahvenesta saapi, niin patakukku. Tosi helppoa. Ja nyt on Hietalahden pojalla sitten kohtalon hetket seuraa fileerausoppitunti. Juha saa nyt neuvoa tässä näin. Ja sen olen ymmärtänyt, että alkajaisiksi veitsen pitää olla hyvin terävä. Äärimmäisen terävä. Kyllä, kyllä. Okei, laitetaan se siihen. Ja nyt mä olen pikkasen tehnyt taustatutkimusta. Eli tuosta noin pistetään, voisiko selittää? Siis selkärangan päältä siitä, työnnät läpi sinne mahapuolelle vinottain. Just. Noin. Ja siitä lähdet varovasti vetämään, tunnet sen selkärangan siinä veitsen alla, niin siitä semmoisen rauhallisella liuvulla. Sehän menee aivan fantastisesti. Niin ja sitten veitsi pystyyn. Pystyyn ja vinottaen siihen pisteeseen, mistä aloitit, sinne mahapuolelle. Noin. Ja siinä. Siinä vielä. Ihan huippu. Aika loistavasti. Se on muuten, ei jäänyt tänne lihaa yhtään. Hei. Ja sitten sitten otetaan noin pois noin. Tuossa jää tuommoinen kylkirustosarja. Joo, kylkiruodot ne otetaan sieltä oikein, ettei lihaa hirveästi lähde mukaan. Ja sekin meni mainiosti. Joo. Eli nyt siinä ei ole noita kylkiruotoja. Nyt siinä on niinku mitään ruotoja. Ei. Voimakas ote piikille häntä puolelle ja noin. Sitten. Ja sitten siitä. Mä olen nähnyt ammattilaiset tekee semmoisella pitkällä vedolla. Joo, niillä on varmaan veitset. Kato, niillä on paremmat veihet. No, kato just. Ja piikki pitää olla kans. Joo. Ote. Noin. Mainiota. Siinä on file. Aika hyvä. On muuten. Seuraavana meillä on vuorossa tämmönen isompi ahven, joka sopii hyvin savupönttöön tai grilliin. Ja tässähän ei tarvitse paljon tehdä muuta kuin ottaa sisälmykset pois. Ja ne käy hyvin tämmöisellä saksilla. Eli pannaan tuonne ensin tuosta kidusten alta, naps, noin. Ja sitten vaan leikataan auki kala, noin. Poistetaan sisälmykset, noin. Ja tuolta leikataan vielä nuo kidukset irti tolla tavalla. Sitten me saadaan toi hyvin pois toi sisälmykset noin kerralla. Se on siinä. Näin. Siinä ei paljon kerkeä oikeasti kissaa sanoa, kun se on valmis. Kyllä. Pönttöön noin. Vaan ja tai grilliin. Joo. Miten sinä kannattaisi nyt valmistaa tämmönen? No grillatessa niin tänne sisälle laittaa tuorejuustoa, mausteita ja folioon ja pystyasentoon, niin silloin se imeytyy se herkku tonne lihaan. Joka on jo ihan itsessään älyttömän hyvä. Ahvenen liha on ihan älyttömän hyvä. Joo, siinä on paras aromi. Joo. Ja tästä sitten seuraava. Naps, auki tuolta. Sitten vaan leikataan potilaan matsa auki. Näin. Se onkin iso potilas. Tämä on iso potilas kyllä. Ja poistetaan sisälmykset. Näin. Leikataan tuo kidukset irti tuolta. Noin. Sakset on kätevät. On. Aha, ja sinäkin olet. Oi porhana, tässä onkin. Noniin. Katsokaa. Voilà. Potilas on puhdas. Oi.
Eikä sitä tuonne veissä lutrata, koska veissä kalaa ei pitäisi käyttääkään sen jälkeen, kun se on veistä otettu, aha, vaan pyyhkiä vaan. Okei. Eli tänne vaan tuorejuustoa, mausteita, sitten folioon ja pystyasennossa grilliin. Mm. Savupönttöön, niin tuonne suolaa ja pönttöön ja se on silloin siinä. Joo. Helppoa kuin ahvenenteko. Ja heinenteko. Mm. Lisäksi tuohon edelliseen niin näytän kaksi niksiä. Kalan umpiperkkauksen ja juureskonneen käytön suomustuksessa. Kun tuommoisen pikkukalan suomustus, niin se on työlästä, niin tämmöisiä juureskoneita saapi tuolla käytettynä ihan muutamalla kympillä. Näillähän tietenkin on niinku juureksia kuorittu, mutta myö tehdään tällä ahventen, pikkuahventen suomustus. Laitetaan kone käyntiin, laitetaan tänne näitä ahvenia. Ja tämmöisen koneen, kun hankkii mökkinaapurin kanssa porukkaan tai kylän porukkaan, niin eipä tarvii pikkuahventen piikkiä sormistansa. Tuo sormistansa ottaa, että tää on todella kätevää, että nämä ahvenethan on ollut tuolla jäähileessä ja ne on täysin kuolleita. Täältä voi tarkistua, kala rupee kiiltelemään, niin se alkaa olla valmis. Voiko pienen ahvenen siivoaminen, perkaaminen olla näin helppo? Tuommoinen muutaman kilon perkaus, niin siinä ei mä kuin yksi huijaus. Se on kaunis raitapaita. Tämmöinen iso ahveni täältä pyrstöstä tai tästä peräaukon luonta tehdään tämmöinen kolmiomainen leikkaus. Kalasakset on tässä ehdottomat. Sitten otetaan täältä kiduksesta kidukset poikki ja tuosta mahan puolta poikki. Ja nyt suolet pois vetämällä ja emas sappika puhki. Näin. Mehut säilyy. Kala säilyy kauniina.